Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan toista Super Mario Odyssey läpipelujaksoa. Viime kerralla aloiteltiin pelailu ja päästiin Cap Kingdomista, saatiin tuota Capi käyttöön, tää meidän kaikkien taipuva hattu ja päästiin tänne Cascadin puolelle. Ja nyt lähdetään pidemmittä puheitta jatkamaan. Mä taisin viime jaksossa esimerkiksi ihan liian monta kertaa sanoa, että tää Odyssey on aivan ihana videopeli, mutta mä en mielestäni koskaan perustellut, että miksi ihmeessä. Tai kyllähän mä jotain semmosia niinku perusjuttuja sen, että joo, tässä on hienot grafiikat ja muuta vastaavaa, mutta kyllä niinku siis mun mielestä Odysseyn ehdottomasti paras puoli on nämä liikkumismekaniikat. Siis kaikissa Mario-peleissähän on ollut niinku erilaisia power-uppeja ja vähän niinku toisistaan poikkeavia tapoja liikkua, mutta tämä Cappy mahdollistaa niin paljon kaikkia aivan niinku upeita temppuja, mitä Odyssey se pystyy tekemään, että sen tähden Odyssey on mun mielestä kyllä niinku yksi parhaista Mario-peleistä, ellei nyt tosiaan jopa se aivan paras. Ja tosiaan siis ihan vaan jo niinku se, mikä siitä liikkumisesta tekee niin kivaa, on se, että se on niinku kautta linjan tosi sulavaa. Tässä ei tule koskaan semmoista hetkeä, ja tästä muuten saatiin ensimmäinen Power Mooni. Nämä on tosiaan aina joka Kingdomissa tämmöisiä kerättäviä objekteja, tai esineitä, asioita. Puhuminen on tänään taas helppoa, kuten huomaatte. Mutta niin tuota, siis tämän Capin ansiosta sun ei tarvi oikeastaan ikinä pysähtyä, ja se on kiva asia. Ja tuolla näkyykin meidän seuraava objektiivi täytyy lähteä, tai kohde täytyy lähteä tuommoista epämääräistä koiraa ulkoiluttavaa tyyppiä kattelemaan. Mutta niin, sen mitä olin sanomassa tästä liikkumisesta, niin siis tässä Odysseissa ei oikeastaan ikinä tarvitse pysähtyä, ja koko ajan voi olla liikkeessä, mikä on mun mielestä niinku siis aivan ihanaa. Joissain niinku 2D-marioissa on tosi tylsää, kun sun tavallaan niinku ainoa mahdollisuus liikkua on se, että sä juokset eteenpäin. Sitten sulla voi olla vaikka, sanotaan, New Super Mario Bros. 5 joku propellipuku, tai sitten sulla voi olla tuota, sitten sulla voi olla joku oraava puku, vaikka Mario Uussa tai muuten vastaavasti, mutta nekin niinku ei ne vaan pääse yhtään samoihin niinku ulottuvuuksiin kuin tää Mario Odysseissa tän Capin kanssa. Ja tuota, tää Cascade Kingdom, jossa me tosiaan nyt ollaan, niin mun mielestä tää on siis, tää on yksi koko pelin parhaita kingdomeita. Musta tuntuu, että mä tuun sanomaan joka ikisestä kingdomista saman asian, mutta jos mun pitäisi joku niinku tavallaan, jos mun pitäisi nyt lonkalta heittää, itse asiassa joku oli mun mielestä, luetaan noita kommenttejakin ihan kohta, niin mun mielestä joku olikin kysynyt, että mikä on mun mielestä paras tuota Kingdomin Odysseissa, niin vastaan siihen nyt samaan tien, että Cascade. Ja minkäkö takia, niin täällä on tosi mukavasti nämä maaston muodot, täällä on tämmösiä korkeita kukkuloita ja täällä on niinku, sä voit asettaa itselleen semmosia mukavia haasteita, että hei tuonne mä haluan mennä ja sitten sä pääset sinne, kun riittävästi teet töitä. Ja tässä on muuten nyt näitä violetteja kolikoita. Mä tosiaan taisin viime jaksossa puhuakin niistä. Katsotaan, jos me päästään käymään semmosessa kaupassa tämän jakson aikana. Näillä violeteilla kolikoilla voi ostaa niinku tälle Cascade Kingdomille tyypillisiä jotain, muistaakseni pukuja. Mutta että, niin siis, varsinkin kun ihan ekan kerran pelas Odysseyta, niin siis sanotaan nyt siis vaikka, että hei, tuolla näkyy violetteja kolikkoja, mä haluan sinne. Mä voin tehdä Crown Poundin. No okei, mä en edes yritä, koska tuo kamera ei nyt jostain syystä tahtonut, mutta siis tässä niinku oikeastaan kaikkialle mitä niinku vaan näkee täällä maailmassa, niin sinne pääsee. Se tekee Odysseystä kertakaikkisesti niin ihanan. Ja sen takia tää on kans tosi optimaalinen peli speedrunata. Tässä niinku tää liikkuminen on vaan kautta linjan loistavaa. Mario 64 oli jo toki sama, siinä oli kaikkia uniikkeja liikkumismekaniikkoja, mutta yksikään niistä ei mun mielestä pääse ihan yhtään niinku samalla tavalla loistoon kuin mitä tässä Odysseyssä tää Cappy. Ja mä tosiaan sanoin, että me tullaan pyhimään tässä Kingdomeissa ympäri, ja niin me tosiaan tullaankin. En kerää kaikkia Power Mooneja. Mä tähtään siihen, että mä varmaan kerään sen niinku tavallaan minimimäärän, mitä tarvii minkäkin Kingdomin läpäisyyn. Mutta toki jos matkalta löytyy vähän lisää extra mooneja, niin totta kai me otetaan kaikki mahdollinen kyytiin, mutta että en jää nyt erityisesti mitään lisähaasteita tai vastaavia suorittamaan. Ja tosiaan, mun mielestä tää Odyssey on melkein mukavampi nyt läpipeluun muodossa vielä, kun mä oon pelannut tän kertaalleen läpi. Mä tiedän, mihin kaikkelle pääsin, ja nyt vaikka just kun mä puhun jostain liikkumisesta, niin mä pystyn paljon paremmin demonstroimaan. Kun silloin muistaa, kun ihan ekalla kerralla pelasin, niin mä olin aivan totaalisen hukassa, kun mä en tiennyt, miten tää peli toimii. Ja mä muistan, silloin kun ihan ekaa kertaa pelasin, hitse mä olin fiiliksissä siitä, kun pystyi näitä tuota Chain Jumpeja kaappaamaan. Nää on ollut aina ihan pirun ärsyttäviä vihollisia kaikissa Mario-peleissä, mutta nyt sitten kun niitä saakin itse ottaa haltuun, niin se on kivaa. Ja tässäkin tosiaan me pystytään niinku kiimottamaan Chain Jumpilla toinen Chain Jumpi tuohon seinään. Voi että puhuminen on hankalaa näin aamusta. Chain Jump on muutenkin hirveän hankala möngerryttävä sana. Yritetäänpä, jos mä saisin osumaan sen. Menisiköhän se tuosta?
okei, se mä en rupea tuota yrittämään, mutta joo. Ja tässä Cascade Kingdomissa on yksi koko pelin siisteimpiä kapturettavia asioita, joka on tuolla ylhäällä, lähdetäänpä katsomaan. Tuolla on nimittäin dinosaurus. Mä muistan, että silloin ihan eka kertaa, kun mä näin tämän dinosauruksen, niin mä oon varmaan ollut ihan hirveän hämmästynyt, mutta sitten mä oon vaan nauranut, koska tämä dinosaurus on vaan kertakaikkisesti aivan uskomattoman hieno power-up. Ei tää mikään power-up ole, anteeksi, kun kapturettava asia. Ja tosiaan, tässä on muuten tämmönen jump padi. Tällä dinosauruksella, kun pomppaa tähän, niin sä pääset juoksemaan. Ja nyt jos mä olisin hypännyt tästä, koska tästä dinosauruksesta voi siis hypätä pois, niin jos mä olisin hypännyt pois, niin mä olisin pystynyt skippaamaan tuonne bossiin asti. Se on semmonen speedrun-strategia itse asiassa. Se kutsutaan dinoskipiksi. Sen minäkin osaan tehdä, mutta mä pelaan tän ihan tavallaan tälleen niinku legitisti. Ja itse asiassa mä en ole varma, olisiko nuo chain jumpit pitänyt kimmottaa vai oliko ideana vaan, että mä tuhoan ton kiven tälle dinosauruksella. No oli miten oli, niin ei sillä mitään väliä. Tulipahan tehtyä. Ja nää on mä en muista mikä ne pikkuotusten nimi on, mutta sen mä muistan, että ne on ihan pirullisen ärsyttäviä. Niitä sinkoaa joka paikka ja sitten niistä on hankala päästä eroon. Toki siis tässähän pystyy tekemään semmosen niinku, mä pystyn tällä tavalla heiluttamaan tätä mun käpiä. Niin spin strokesihan kututaan, ja mä tuolla spin strolla pystyn helposti tuhoamaan nuo kaikki spinejahan ne taitaa olla. Mutta ne on kuitenkin, ne on ihan tuhottoman ärsyttäviä. Mutta joo hei, nyt mennään kommenttien puolelle, koska niitä oli tullut. Jälleen kerran täytyy kiittää kaikki, että te olitte tykänneet tästä läpipelusta ihan älyttömän paljon. On mukava huomata, että te olette yhtä innoissaan kuin minä. Ja kommentteja olikin tullut jonkun verran. No itse asiassa tämä Indiana Jonesin kysymys, mä vastasinkin siihen jo tosiaan tuossa aiemmin, että mikä on mun lemppari Kingdomi Odysseissa. Vastaan tähän Cascade Kingdomin. Tosiaan en käy samaa asiaa uudestaan läpi. Ne syyt, jotka äsken kerroin, niin sen takia tämä Cascade on mun mielestä paras Kingdomi. Mutta huomioikaa sitten se, että tässä pelissä siis jokainen Kingdomi on mun mielestä melko hyvä. Tässä ei mitään semmoista yhtä niinku ihan totaalisen huonoa ole. Toki osa on ehkä vähän laimeampia tunnelmaltaan, mutta se ei kuitenkaan meinaa, että se Kingdomi olisi automaattisesti huono. Mutta Cascadeissa on vaan kyllä ennen kaikkea jokainen asia kohdallaan. Sitten mitäs muuta? Mä tosiaan puhuin viime jaksossa niistä asuista, ja taisin mennä ohi mennä tuossa äsken mainitakin, niin Jouna Luomala oli kommentoinut tänne, että tuskin maltaan odottaa, että taas keräät kaikki vaatteet. Eli kun mä luin tämän kommentin, niin mä naurahin ääneen ja totesin itseksin, että en muuten saamari kerää. Mä en enää ikinä aio kerää niitä kaikkia vaatteita, se oli aivan tuskallista hommaa. Tai okei, ei saisi sanoa, että en koskaan, koska enköhän mä sitten oo kuitenkin ne tuossa jossain kohin keräämässä. Ja tosiaan, Odysseyhän on siinäkin mielessä tosi ihana Mario-peli, että tää yhdistää hyvin niinku tavallaan menneen aikakauden Mario-pelejä, mutta sitten tuo näitä reippaasti myös niinku uuteen aikaan 2000-luvulle oikein. Niin me päästään pelaamaan 8-bittisellä Mariolla. Jos ette oo Mario-pelejä ikinä ennen jostain syystä pelanneet, niin ihan ensimmäiset Nintendo ja Super Nintendo Mario-pelithän oli tämmösiä 8-bittisiä 2D-Mario-pelejä. Niin Odysseyssä on tosi paljon tämmösiä 2D-kohtia. Ja täältä me saatiin tämmönen yllätys Power Moon, mikäli joku ei tiennyt, että siellä on Power Moon, niin nyt vähän tiedätte. Mutta joo, siis nää 8-bit kohdat on kans tosi niinku, nää on mun mielestä yksi tän pelin parhaita asioita. Mä tuun sanomaan joka ikisestä jutusta, että tää on muuten yksi pelin parhaita juttuja. Pahoittelut, mulla on nenä pikkasen tukossa. Olin tuossa kolaamassa lunta, koska täällä Rovaniemellä, jossa minä asun, niin täällä on siis aivan jumalattomasti lunta, ihan oikeasti, niinku aivan, siis ihan tuhottoman paljon. Varmaan jonkun 45 minuuttia kolailin, vaikka olinkin vanhempieni kanssa, että ei tarvinnut onneksi itsekseen kolata kaikkea, mutta silti sitä hommaa riittää. Olisi varmaan pitänyt pukea vähän enemmän päälle, että en nyt vilusta, mutta en minä varmaan. Mutta joo, mitäs muuta täällä on? Mä viime kerralla pohdiskelin sitä myös, että missä kohin voi sanoa, että Odysseyn on mennyt läpi, koska tässähän on tosi paljon kerättävää tän itse pääpelin jälkeen, niin Crazyfin oli sitten sanonut, että itse sanoisin, että Odysseyn on päässyt läpi vasta sitten, kun on vetänyt Darkerside Moonin läpi. Joo, tosiaan Darkerside of the Moon on semmonen niinku, se on semmonen ultimaattinen viimeinen haaste tässä Odysseyssä, sitten kun on pelannut tän peruspelin läpi. No niin, lähtihän se siitä. Mä rupesinkin jo miettimään, että enkö mä saanut muka tuhottua bossia tai tehtyä siihen damakea. Tää on, siis mä sanoin, että bossit on ehkä Odysseyssä heikointa antia, mutta tämä on kuitenkin, siis tää on tosi luova. Mä tykkään ihan hirveän paljon tästä bossista. Siis helppohan tää on kuin mikäkin, mutta idenä tää on tosi hauska. Tää on niinku joku Brudalla, en mä edes tiedä mikä tää on.
Brudaleiden äiti, sanoisin, kun okei, en sano koskaan, en ole varma, mutta tämä on tämmönen isokokoisempi Brudale, joka ulkoiluttaa kultaista Chainchompia. Voin vaan kuvitella, että sattuu ihan pikkasen, jos tommonen kultapallolla sähtää kolmesti naamaa, niin kuin hyvin julmettu oikeasti. Kultahan on siis niin kuin metallina ihan pirullisen kovaa ja muutenkin, ja jos tommonen tulee naamaan, niin se on ensimmäisestä kyllä henki pois, mutta tämä kaveri kesti sitten vielä 3 osumaa, ja siitä saatiin multimuuni. Tosiaan jokaisessa Kingdomissa on aina yksi semmonen päätavoite, ja kun sen päätavoitteen suorittaa, niin saa multimuunin. Useimmiten se on bossin tuhoaminen. Mutta joo, mitäs muuta tänne oli tullut kommentteja, mä kattelin näitä. Tosiaan joo, mähän sain noi YouTube-yhteisöpostaukset auki joku aika sitten. Se on muuten hieno asia, mä tuun varmaan sinne kirjoittelemaan aika paljonkin juttua. Niin tuota, mä olin sinne YouTube-yhteisöpostaukseen laittanut, että saatte arvella, että mikä olisi tää seuraava pelailu. Niin tuota, Edistynyt oli kommentoinut tän, että arveli väärin, en yhtään muista, mitä hän oli arvellut sinne, mutta mä itse asiassa katoin ennen tätä tuota jakson alkua, sitä, tai ennen kuin aloin kuvaamaan, niin sitä mun yhteisöpostauksen kommentteja, niin siis tosi moni oli olettanut, että mä olisin alkanut pelaamaan jotain Lego-peliä, mutta ei, nyt pelataan Odysseita. Ja tosiaan, sitten aina Kingdomissa on tämmönen, että kun saa tavallaan ton päätavoitteen lävitte, niin sen jälkeen tänne Kingdomiin unlockkautuu tosi paljon muuta tämmöstä kerättävää ja pelattavaa ja nähtävää. Elikkä kun nyt kun mä sain noin niinku tuon bossin tuhottua, niin nyt tänne on ilmestynyt yhtäkkiä lisää power moonia kerättäväksi, mutta ei lähdetä ihmettelemään nyt niitä sen enempää. Tuolla on kuitenkin pinkkejä, ei ole pinkkejä kuin violetteja kolikkoja. Siis pinkki ja violetti menee mulla koko ajan väreinä, sekä sinne mua ärsyttää se. Mä voisin yrittää sitä kauppaa etsiä jostain. Eihän mulla nyt siis mikään kirvasta 11 minuuttia jaksoa kuitenkin mennyt, niin, tai minulle 11 minuuttia. Sen se on aina hyvä sanoa itselle paljonko on jaksoa mennyt, koska teillähän se on niinku ihan eri määrä, koska mä kuitenkin editoin tätä videota, tai no minä ja minun editointi, mutta kuitenkin leikkaan sen verran, että se on kuitenkin pikkasen eri määrä. Mutta joo, itse asiassa mä muistelisin, että se kauppapaikka oli siellä ihan Kingdomin alussa, ja sekin on varmaan ilmestynyt nyt sitten tuota, kun me päästiin toi päätavoite läpi. Ja tosiaan sitten kun ollaan valmiita poistumaan, niin me nähtiinkin tuo hajonnut laiva, se on tosiaan Odyssey nimeltään. Sinne kun heitetään power moonia, niin rupeaa tapahtumaan. Mutta siis, eikö ihan oikeasti ollut tällaista kauppaa? Oon pelannut pelin mukaan 100%, enkä siltikään tiedä, missä on mitäkin. Tuolla on ainakin toi tuodi. Eihän se ollut kauppias, ei minun mielestä. No käydään kuitenkin katsomassa, mitä tuodilla on meille asiaa. Ei, tää on vaan se, että mä pystyn käyttämään amiiboja, eikö vaan olekin. En halua ostaa vihjeitä. Eikö niin, tuo oli tosiaan tuo vihjetuori, kyllä, voi että. Siis siitä on niin pitkä aika, kun mä oon ollut tavallaan tässä vaiheessa tätä Odysseita, koska viimeisin muistikuva, mikä mulla on Odysseista, on se, että mä vaan backtrackkäsin ja yritin ihan himona saada niitä kolikkoja. Käydään nyt vielä tuolla ylhäällä, koska mä rupas oikeasti mietittämään, missä ihmeessä se kauppa on, koska pitäishän mun nyt muistaa se. Voihan se olla, että se ei oo vaan vielä jostain syystä kuitenkaan tässä kohin ilmestynyt. Tai sitten se on siellä kasipitkohan yläpuolella. Joo, otetaanpa joku kommentti tähän väliin taas. Tänne oli tullut tuota Osku555:lta, että Heilare, olet parasi, kiva päästä seurailemaan uutta pelailuasi. No se on kiva kuulla, että Odyssey miellyttää. Mie oon itekin tosi innoissani pelaamassa tätä. Ja oli muuten sen viime jakson kanssa pikkasen niinku, mua pelotti aivan hitosti, että saanhan mä sen nyt varmasti niinku laitettua YouTubeen asti, koska mä vaihoin mun videoeditointiohjelmaa. Mä oon ennen tuolla DaVinci Resolvella, mikäli se kellekään mitään sanoo, niin editoinut mun videot, mutta mä vaihoin nyt semmoiseen kuin Kaden Live, KDEN Live. Mä en yhtään tiedä, miten se pitäisi oikeasti lausua, mutta sen nimiseen ohjelmaan kuitenkin vaihoin. Katsotaanpa tältä ylhäältä, jos mä näkisin, että se kauppias on täällä jossain. Koska mä oikeasti jää ärsyttämään, jos se nyt ei ole muka täällä jossain. Oliko tuolla Power Mooni? Oli. Käydään hakemassa Power Mooni. Tuo on niin helposa paikkaan. Sanoin, että mä yritän ottaa minimimäärän muuneja, mutta mulla on nyt jo ihan reippaasti enemmän kuin tässä Kingdomissa olisi ikinä tarvinnut kerätä. No, ei se mitään. Mitäs muuta tänne oli tullut kommenttia? Täällä oli tuota Yellow laittanut, että hänen mielestään Mario Galaxy 2 on paras peli. Galaxy 2 ei ole kyllä yhtään mitään vikaa, on sitä itse asiassa itse pelannut useammastikin. En ole muuten varmaan kuitenkaan koskaan pelannut läpi asti, mutta ainakin on aloitellut useammasti. Mutta kyllä mun mielestä Odyssey on kaikkein paras. Odysseyssa on kuitenkin vaan niinku, siis Odyssey on kuitenkin uusi Mario-peli.
Jos mä saan valita, niin mä otan aina niinku 100 kertaa mieluummin uuden Mario-pelin kuin jatko-osan. Eli nyt seuraava Mario-peli, jos minä saisin päättää, en yhtään toki tiedä mitä Nintendo on asian suhteen suunnitellut, mutta minä henkilökohtaisesti en toivo Odyssey 2. Ei sillä, että tää on aivan ihana peli tää ykkönen, mutta mun mielestä me ei tarvita toista Odysseyta, mä haluan vaan uuden upean Mario-seikkailun. Mutta joo, eiköhän tää Cascade Kingdom on nyt näiltä näkymin nähty. Onhan täällä varmasti vielä vaikka mitä tekemistä, eikä vaan varmasti vaan... Mitä mä nyt selitän? Täällä on ihan hirveästi tekemistä vielä, mutta eiköhän me nyt kuitenkin lähdetä eteenpäin. Lähdetään katsomaan, että mihin Odyssey meidät johdattaa. Apua, piti tosiaan taas tuossa niin nää vähän sen. Mutta niin Jelo oli sitten vielä tosiaan kysynyt, että, tai kommentoinut tänne, että Lore, sano nyt sinä, että joissain Mario-peleissä on tarinaa, kun kaveri ei usko. Vastaan sinulle tähän sillä tavalla, että siis kyllähän nyt jokaisessa pelissä varmasti on jonkunlainen tarina, mutta Mario-peleissä tarina on niinku aivan täysin sivuseikka. Tarina on oikeasti vaan niinku tekosyy sille, että tämä peli saadaan tavallaan tapahtumaan, koska jos se alkukatsiini ei olisi ollut semmoinen, että Peach on kidnappattu ja meidät heitettiin jotenkin satunnaisiin Cap Kingdomiin, niin ei tavallaan olisi ollut mitään syytä, että tämä Odyssey-pelinä olisi tapahtunut. Niin ei Mario-pelit mitään tarinapelejä ole. Nää luokitellaankin joka tapauksessa aina tasohyppelypeleiksi. Ja sen takia, koska nämä on tasohyppelypelejä, niin ei näitä tarinan takia pelata. Siis kyllähän niinku Mario-peleissä on tarina, mutta ei se nyt varmaan kenenkään mielestä oikeasti hyvä ole. Eikä se ole niinku se ideakaan. Että mun mielestä Mario-pelejä on turhaa sanoa tarinapeleiksi. Ja nyt tää Cappy osasi sitten muuttua niinku oikeanlaiseksi hatuksi. Sehän siellä Cap Kingdomissa siinä ihan ekassa alkukatsiinissa yritti mennä semmosenaan päähän, niin mä en ymmärrä minkä takia se ei olisi vaan voinut muuntautua alunperinkin tuommoiseksi hatuksi. Ja tosiaan nyt päästiin Odysseillä lentämään, lähdetään eteenpäin katsomaan. Nääkin on kaikki semmoset, että mä oon tottunut aina skippaamaan nää siirtymäkatsiinit sun muut vastaavat, mutta no katsellaan ne nyt. Kerta Nintendo on nää tehnyt, niin samahan näistä on nyt nauttia. Ja on nää toki ihan nätin näköisiä. Odyssey on graafisesti ihana peli, siitä mä puhuinkin jo. Ja Konax oli kommentoinut, mä luen tosiaan tässä vielä näitä kommentteja, sen sijaan, että lukisin näitä pelin tekstityksiä, niin Konax oli kommentoinut, että itse olen myös pelannut tämän pelin 100% läpi. No se on hyvä. Siinä oli melko lailla kaikki kommentit. Oli siellä sitten, niin oli tänne toki tullut muitakin, mutta ne oli semmosia, niin kuin joihin mä koen pystyväni jotenkin vastaamaan. Action Guide. Mua ei kiinnosta Action Guide, mä osaan pelata tätä peliä. Katsotaan, niin mä en kuitenkaan osaa sitten tyyliin ensi jaksossa tehdä jotain ihan perushyppyä. Olisi niin tyypillistä minulle, että joo, minä olen kyllä hyvä tässä pelissä ja monta kertaa olen pelannut läpi, mutta siltikään en tiedä mihin pitää mennä. Ja nyt päästään Tosterena. Oli toi auringonvalo äsken edessä ja Sand Kingdom. Seuraava objektiivimme on Atop the Highest Tower. Ja tosiaan tää Sand Kingdom on siinä mielessä pikkasen, tai ei siinä mielessä, vaan tää Sand Kingdom on pikkasen pidempi kingdomi, joten katsotaan sitten ensi jaksossa, että monenko osaan me mennään se lävitte. Mutta joo, nyt ollaan päästy Cascadeista eteenpäin ja ollaankin aavikolla, mutta täällä on kylmää, jäätä, apua. Mikä ihme aavikko tämä on? No joo, ehkä jätetään nämä epämääräiset turhat kysymykset tässä välissä sikseen ja siirrytään kuitenkin... Tämä selitän. Päästiin Cascade Kingdom läpi, joten voisi olla hyvä lopettaa tämä jakso. Selkeästi on hyvä lopettaa, koska mun kommentointikin rupeaa taas olemaan sen verran laadutonta. Mutta joo, kiitti kovasti kaikille, että katsoitte tämän jakson Super Mario Odyssey läpipeluuta. Jos tykkäsitte, niin muistakaa jättää videolle peukut pystyyn, pistäkää kanava tilaukseen, jos muuten pidätte mun kanavan sisällöstä, ja jakakaa kaverille, jos luulette, että hekin voisivat olla kiinnostuneita. Mutta ei kai tässä muuta, tuleviin videoihin ja striimeihin saakka, mie olin Lauri, me nähdään niiden parissa, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!